Mä olen Tanja Kaski, toimistonhoitaja Salon seurakunnassa. Mä oon Knuutilan Anna, Salon seurakunnan hallintopappi. Katriina otettiin Salon seurakuntaan käyttöön loppuvuodesta 2019. Me haluttiin semmoinen ohjelma, mikä mahdollistaa usean eri toiminnon käytön. Ja rajapinnat toimivaksi niin kuin niihin Kyllä. muihin ohjelmiin, mitkä meillä oli. Yksi Kyllä. ohjelma, joka palvelisi mahdollisimman niin kuin monessa. Katriinassa on hienosti huomioitu GDPR. On asiakaskortit käytössä, jotka mahdollistaa sen, että ei tarvitse aina erikseen syöttää henkilön nimeä, osoitetta, puhelinnumeroa. Ja sitten Katriinassa pystyy etsimään myös esimerkiksi papeille meille, että jos me tarvitaan muistutusta siitä, että onko jostain perheestä vaikka kastettu jo lapsi aikaisemmin, niin sitten pystyy sieltä virastosta etsimään ne tiedot, niin helpottaa myös siinä. Rippikoululaskutus menee Katriinan kautta, samoin leiri- ja retki- ja kerhomaksut. Ja ne saadaan niin kuin siihen samaan tässä niin kuin Katriina-ohjelmassa sen ilmoittautumisen kanssa. Niin se on niin kuin sama ohjelma ja sama kautta ja ne näkee sieltä suoraan, ei tarvitse syöttää erikseen moneen paikkaan, niin Kyllä. se on selkeyttävä ja helpottava. Katriinan koulutus ja tuki on säännöllistä, selkeää, ohjaavaa ja se, mikä mun mielestäni on tärkeää, niin se on tietoisuutta ylläpitävää ja ajatellen GDPR esimerkiksi. Sitten se, mitä mä ajattelen kanssa, mikä on kauhean hyvä Katriinan koulutuksissa, että siellä on videoita koko ajan saatavilla, jotka on selkeästi aihepiirittäin jaoteltu, niin kun tulee esimerkiksi uusia työntekijöitä ja heitä perehdyttää, niin sieltä voi sitten valita niin kuin heti omassa rytmissä sopivia palasia. Asiointipalvelu on meillä juuri nyt työn alla ja ollaan ihan näinä päivinä käyttöön ottamassa. Aloitamme kasteista, vihkimisistä, laajennetaan hautaan siunaamisiin saakka. Vapaaehtoispankki on tulossa sitten jossain kohtaa. Kyllä. Ajatellaan, että Katriina esimerkiksi asiointipalvelu, niin paitsi että se helpottaa sitten niin kuin meidän työtämme, mutta ennen kaikkea se haluttiin ottaa siksi, että se palvelisi seurakuntalaisia paremmin. Lämpimästi voi Katriinaa suositella. Tuntuu, että meidän tarpeisiin vastataan ja meidän toiveet otetaan huomioon. Mietittiin vähän ajasta taaksepäin tuossa noin, niin emme haluaisi palata pois nyt Katriinasta, että se tuntuisi, että mentäisiin niin kuin onnessa. Ja myös siksi, että aina jos meillä löytyy jotain toiveita vaikka kehittää, niin on helppo niitä viedä eteenpäinkin. Kyllä.